Jaya Gopi Jana Vallabha Swami Srila Prabhupada ki Jai. Vishnu Paramahansa Parivrajacharya, His Divine Grace Srila Siddhanta Goswami Thakur Maharaj ki Jai. Samaveta Gaura Bhaktavrinda ki Jai. Hare Krishna. What was it? To 6.5. 6.5. Om Jnanatimirandhasya Jnananjanashalaakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Shri Guruve Namah. Namo Vishnupadaya Krishna Prishtaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swami Niti Namine. Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Sunyavari Pascharya Satarine Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaur Bhaktavrinda. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So reading from the 6th chapter of the Bhagavad Gita, text number 5. Luemme 6. lukua Bhagavad Gitasta ja säettä 5. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Uddhared Atmanatmanam. Uddharet Atmanatmanam. Natmanam avasadayet. Natmanam avasadayet. Atmaiva hyatmano bandhur. Atmaiva hyatmano bandhur. Atmaiva ripur atmanah. Atmaiva ripur atmanaha. A man must elevate himself by his own mind, not degrade himself. The mind is the friend of the conditioned soul and his enemy as well. Ihmisen on vapautettava itsensä mielensä avulla, eikä antaa sen halventaa itseään. Mieli on edustuneen sielun ystävä, mutta yhtä hyvin hänen vihollisensakin.
The word Atma denotes body, mind, and soul depending upon different circumstances. Sana atma merkitsee tilanteesta riippuen joko ruumista, mieltä tai sielua. In the yoga system, the mind and the conditioned soul are especially important. Jooga-menetelmässä erityisesti mieli sekä ehdollistunut sielu ovat tärkeitä käsitteitä. Since the mind is the central point of yoga practice, Atma refers here to the mind. Koska joogan harjoittamisessa mieli on keskeisessä asemassa, atma viittaa tässä säkeessä mieleen. The purpose of the yoga system is to control the mind and to draw it away from the attachment to sense objects. Joogan harjoittamisen tarkoituksena on oppia hallitsemaan mieliä ja estää sitä kiintymistä aistikohteisiin. It is stressed herein that the mind must be so trained that it can deliver the conditioned soul from the mire of nations. Tässä painotetaan tätä mieltä on harjoitettava siten, että edustunut sielu voi sen avulla päästä tietämättömyydestä. In material existence, one is subjected to the influence of the mind and the senses. Aineellisessa elämässä ihminen on mielen ja aistien vaikutusvallassa. In fact, the pure soul is entangled in the material world because of the mind's ego, which desires to lord it over material nature. Itse asiassa juuri mielen omaksuma väärä minutunne ja sen aiheuttama halu hallita aineista luontoon on saanut puhtaan sielun kahlitumaan aineeseen maailmaan. Therefore, the mind should be trained so that it will not be attracted by the glitter of material nature. Mieltä on siksi harjoitettava niin, että aineellinen luonnon välke ei enää houkuttele sitä. And in this way, the conditioned soul may be saved. Ja tällä tavoin edustunut sielu voi pelastua. One should not degrade oneself by attraction to sense objects. Ihminen ei pidä alentaa itseään viehtymällä aistikohteisiin. The more one is attracted by sense objects, the more one becomes entangled in material existence. Mitä enemmän aistikohteet houkuttelevat meitä, sitä lujemmin me kahliudumme aineelliseen olemassaoloon. The best way to disentangle oneself is to always engage the mind in Krishna consciousness. Parasta vapauttaa itsensä on alituneen syventyminen Krishna-tietoisuuteen. The word he is used for emphasizing this point. Sana he on käytetty tässä säkeessä painottamaan, että ihmisen täytyy tehdä näin. That one must do this. Täytyy tehdä näin. It is also said, Kirjoituksessa sanotaan myös, Mana eva manushyanam karanam bandha mokshaya. Bandhaya vishaya sango muktye nirvishayam mana. For man, mind is the cause of bondage and mind is the cause of liberation. ihmisen mieli on syy niin hänen vankeuteensa kuin hänen vapautumiseensakin. Mind absorbed in sense objects is the cause of bondage. Aistikohteeseen syventynyt mieli on syy kahliutumiseen. And mind detached from the sense objects is the cause of liberation. Ja aistikohteesta irtautunut mieli on syy vapautumiseen. Therefore, the mind which is always engaged in Krishna consciousness is the cause of supreme liberation. Jatkuvasti Krishnan tietoisuuden syventynyt mieli auttaa korkeampaan vapautukseen. Hare Krishna. So, uddhared atmanatmanam natmanam avasadayet. So one should elevate himself by his own mind and not degrade himself. Ihmisen on vapautettava itsensä mielensä avulla eikä antaa sen halventaa itseään. Atmeo hi atmano bandhur, atmeva ripur atmana. Mind is one's best friend and mind is also one's enemy. Mieli on ehdollistunut sielun ystävä, mutta yhtä hyvin hänen vihollisensakin. See, so Lord Chaitanya, you see his photos everywhere in this temple room. Kaikilla on seinillä täällä on kuvia Herra Chaitanyasta. Chaitanya Mahaprabhu says, Chaitanya Prabhu sanoo, Dvaite bhadra bhadra gyan sava manodharma, that the duality of this material world, to think that something is good or bad, länsimaailman kaksinaisuus, missä ajatellaan, että joku on hyvä tai huonoa, is just a mental conception. se on vain mentaalinen konkoktio. Ei bhala, ei manda, ei sababhram. That this is good, this is nice, this is not so nice, this is bad. This is just an illusion. Tämä, että joku ajattelee, että tämä on hyvä, tämä on huono, tämä on vain illuusio. Why do we say that actually? Miksi me sanotaan näin? So when you are sleeping, Sä nukut. you sometimes see that you are in some foreign land. Joskus näet, You että sä oot jossain ulkomailla. are enjoying so much wealth and beauty and everything. Nautit rahasta ja rikkaudesta ja kauneudesta. Ja
And sometimes you see that someone has broken your home and now someone is chasing to kill you. Sitten sä näet joskus, että joku on rikonut sun kodin ja tai jahtaa sua ja yrittää tappaa sut. So when you wake up, Kun sä heräät, niin you're in your bed. sä oot sun sängyssä. So what was good or bad? Mikä oli hyvä ja mikä oli huonoa? So that is the reality of this world. Se on tämän maailman todellisuus. When you are sleeping in your dream, Kun sä nukut ja näet unta, this is very real. se on ihan todellista, kun sä näet sä unen. In your dream, you're not thinking that this is an illusion. Unessa sä et ajattele, että tämä on illuusio. That's why you are afraid in your dream. You are happy in your dream. Siksi sä pelkäät unessa ja sä oot iloinen sun unessa. So, but it's only a dream. Mutta se on vaan unta. And when you wake up, you see the reality. Ja kun sä heräät, sä näet todellisuuden. The same thing is with this life also. Sama on myös tämän ihmiselämän kanssa. Does anyone remember what they were 60 years ago? Muistaako joku teistä, mitä te olitte 60 vuotta sitten Or 100 years ago? tai 100 vuotta sitten? So, and do you think you know what will you be after 100 years? Tai ajatteletteko, että tiedätte, mitä tästä tulee olemaan 100 vuoden päästä? So you see that this life itself is a slightly long dream. Näette, että tämä ihmiselämä se on aika pitkä uni. This dream is created by our mind. Tämä uni on meidän mielen luoma. So, the association of the mind with the world creates this dream. Se, että mieli seurustelee tämän maailman kanssa, se luo tämän unen. In the Srimad Bhagavatam, it is described Bhagavatamissa kuvaillaan, that when the living entity takes a material body, kun elävä olento ottaa aineellisen ruumiin, the Lord also appears in the heart with him. Herra ilmestyy myös sydämessä hänen mukanaan. And the Lord provides him with mind and intelligence. Herra antaa tälle elävälle olennolle mielen ja aistit. And as soon as the mind is given, the living entity becomes aware of this world. Ja heti kun mieli manifestoituu, niin elävä olento tulee tietoiseksi tästä maailmasta. Immediately one recognizes that I am a man, I am a woman. Ajatellaan, mä oon mies, mä oon nainen. So this conception is just like another dream. Tämä on erilainen toisenlainen uni. Please remember that in your dream also you are very convinced of your existence. Muistakaa, että kun te nukutte jo näitä unta, te olette tosi vakuuttuneita siitä olemassaolosta siellä unessa. So you are convinced of this existence also. Samalla me ollaan hyvin vakuuttuneita, että tämä meidän olemassaolo tässä on nyt ihan totta. So if one trains one's mind properly, jos me harjoitetaan meidän mieltä oikealla tavalla, one can actually become liberated from this condition. Me voidaan vapautua tästä tilanteesta. This condition is only due to our contact with the material nature. Tämä olotila on vain sen seurausta, että me ollaan yhteydessä aineelliseen energiaan. And this contact with the material nature prolongs our miserable existence in this world. Ja tämä yhteys aineelliseen energiaan pidentää meidän olemassaoloa tässä aineellisessa maailmassa. In the 13th chapter of Gita, Krishna explains, 13. luvussa Bhagavad Gita Krishna selittää, Janma mrityu jara vyadhi dukkha doshanu darshanam. That this material life means birth, disease, old age and death. Tämä aineellinen elämä tarkoittaa syntymää, kuolemaa, vanhuutta ja sairautta. No one can escape it. Kuka ei voi paeta näitä. Big presidents, kings, they have all come and gone. Kaikki kuninkaat ja presidentit on kaikki tulleita ja menneet. No. Even great personalities like Brahma, Indra, Chandra, they are also not free from it. Jopa suuret henkilöllisyydet, kuten Brahma, Indra, Chandra, nämä on kaikki myös tämän aineellisen energian kontrollissa. And while we are going through this existence, there is miseries inflicted by our own mind. Ja kun me mennään läpi olemassaoloa täällä, niin me kärsimyksiä, jotka tulee meidän omasta mielestä. Oh, I wish I could be tall. I wish I could be fair. Mä olisin vähän pitempi, vähän vaaleampi. I wish I could be rich. Olisi vähän rikkaampi olla. These are all conceptions created by our own mind. Nämä on meidän mielen kehittämiä. A bum in Finland will think that he is so unfortunate. Joku kadun kulkija ajattelee, että hän on epäonninen.
But a person dying of hunger in Africa Joku Afrikassa näkee nälkää ja on kuolemassa. will think that this bum is very fortunate. Se voi ajatella, että tämä kadunkulkija täällä Suomessa on tosi onnekas. So you see, Dvaite Bhadra Bhadragyan, this is material duality. Aineellisen kaksinaisuutta. Just a perspective, just a mental concoction. Se on mentaalinen konkoktio. So it is said in the end, this is misery inflicted by our own mind. Tämä on niin kärsimys, joka tulee omasta mielestä. Then there are miseries inflicted by other living entities. Sitten on kärsimykset, jotka tulee muista elävistä olennoista. Now you see some war is going on, some Näette nyt. riots. Jotain sotaa on menossa ja sitten One lady was shot dead in America 2 days ago. joku nainen just tapettiin Amerikassa. Yeah. Misery is inflicted by other living entities. Muut elävät olennot aiheuttaa paljon kärsimyksiä. And then there are miseries inflicted by the material nature itself. Sitten on aina se luonnon aiheuttamat kärsimykset myös. Like we see minus 16 degrees here. Niin kuin nyt on miinus 16 ollut just. Ja And then if you go to India, there will be 45 degrees summer heat. siellä voi olla Intiassa 45 astetta lämpöä. No one can do anything about it. Kuka ei voi tehdä näille mitään, aina se luonnon. So all this we have to suffer. Kaikki nämä pitää kärsiä. No one can escape it. Kuka ei voi paeta näitä. Not even the president of America. Ei edes herra presidentti Amerikassa pääse eroon näistä. And this creates a condition of fear. Ja tämä aiheuttaa pelkoa meille. You can see that even the president of America lives in fear. Me nähdään, että jopa presidentti Amerikassa elää pelossa. Someone will take away my position. Joku vie mun aseman. And he's just a small president. Hän on vain pikku presidentti. Even the big demigods like Indra are fearful. Jopa Indra, puolijumala, taivallisten planeettojen puolijumala, hän on pelokas. Sometimes demons attack and take away his kingdom. Joskus demonit hyökkää ja vie hänen kuningaskunnan. So material existence means always anxiety. Aineen olemassa tarkoittaa aina jotain pelkoa, ahdistusta. So why do we get into this situation? Miksi me tullaan tähän tilanteeseen? So Krishna explains in the Gita. Krishna Sevita Bhagavad-gitassa. Dhyayato vishayana pumsha sangasteshu pajayate sangata sanjayate kama kamat krodho vijayate. That by simply coming in contact with material nature, Vain tulemalla yhteyttä aineeseen energian kanssa, attachment develops. kiintymys kehittyy. This attachment leads to lust. Tämä kiintymys johtaa himoon. And lust, when it is frustrated, becomes anger. Ja kun himo on tyydyttämätön, niin sitten tulee viha. So in this way, the cycle of material entanglement continues. Tällä tavalla aineeseen olemassa on tämmöinen syklinen. Olemassaolo jatkuu. Ask any man who smokes cigarettes or is an alcoholic. Kysy joltain mieheltä, joka on alkoholisti ja polttaa tupakkaa. They know it is bad, He tiedät, että se on väärin, but they can't give it up. mutta ei pysty luopumaan siitä. Tobacco, alcohol, they don't even taste good. Tupakka ja alkoholi ei edes maistu hyvältä. Even the smell is nasty. Jopa haju on huono, But they're not able to give it up. mutta ei pysty luopumaan siitä. But how does it happen? Miten tämä tapahtuu? Have you ever seen a baby or a child going to a cigarette shop or drinking alcohol? Oletko nähnyt joskus pikku lapsi menee tuonne tupakkakauppaan tai hakemaan alkoholia? You just pick up this habit. Se on vaan saanut tämän tavan jostain. You saw somebody smoking. Näin joku polttamassa ja Somebody told you this is nice. Try it. joku sanoi, että tämä on makeeta, poltetaan. You tried it. Sä kokeilit sitä ja It was nasty. se oli hirveetä, But you practiced. mutta sä harjoitit sitä. And now you're attached. Ja nyt sä oot kiintynyt, Now you can't give it up. et pysty luopumaan enää siitä. And then the doctor says, Lääkäri sanoo, että now you have bronchitis. jos sulla on bronkiitis, If you don't stop, it will continue. jos et sä lopeta, niin se jatkuu. Then there is fibrosis, cancer, Fibroosis ja syöpä ja and God knows how many other diseases. mitä paljon muita asioita voi tulla. So this is material nature. Taininen luonto. In Bengali, there's a saying, Bengaliksi on sanonta, että I got married because I wanted some happiness. mä menin naimisiin, koska mä halusin olla onnellinen. And now there is a forest fire. Ja nyt on tulipalo, metsäpalo. This is the nature of material world. Tain siellä olemassa luonnetta. Nobody wants to be unhappy, Kuka ei halua olla onneton, but there is unhappiness. mutta on olemassa onnettomuutta. You ask someone, sir, would you like to die?
kysyi jolta, Herra, haluatko kuolla? No, nobody will say, I'm happy, please, yes, try Kukaan it. ei sano, että joo, kiva juttu, kokeillaan miltä se tuntuu. But death will come. Kuolema on tulossa kaikille. Ask an 80, 90-year-old man Kysy 89-vuotiaalta mieheltä, who can't even get up from bed. joka ei edes voi nostaa sängystä. If you say, sir, your body is so old and useless, Jos sanot sille, että sun keho on niin huono ja why don't you take a new body, miksi tuota uutta kehoa? No, he doesn't want to die. Ei, en halua kuolla. See, this is the nature of material attachment. Tämä on vain se olemassa luonne. We come in contact with an object Me tullaan yhteyteen aina sen energian kanssa, jonkun kohteen kanssa. and we become attached to it. Ja me kiinnytään siihen. And this attachment leads to the desire to enjoy it. Ja tämä kiintyys johtaa tähän toiveeseen nauttia. And this desire Ja tämä toive keeps us in this material world. pitää meidät aineellisessa maailmassa. You hear of so many abusive relationships. Olet kuullut niin monista tällaisista Why do people still huonoista stay? suhteista, missä ihmiset, ja se on abusive suomeksi, Yeah. hyväksikäyttää toista ihmistä. Niin. Yeah. Miksi ihmiset pysyy tämmöisessä suhteessa? Because there is attachment. Koska on kiintymystä. So there is a story in this regard. On tarina tästä. There was a king called Maharaj Prachina Barhishat, Oli kuningas nimeltä Maharaj Prachina Barhishat. and he was very attached to his family. Hän oli tosi kiintynyt perheeseensä. He had many sons. Hänellä oli paljon poikia ja kaunis kuningatar. So one day, and many years passed, Monta vuotta meni. and this king was only interested in increasing his wealth. Hän halusi vaan kuningas lisätä rikkauksiaan. So the great sage Narad Muni approached him. Narada Muni tuli hänen luokseen He said, "My dear king, ja sanoi, rakas kuningas, I have a story to tell you." mulla on tarina, mitä haluan kertoa sulle. So he told him the story of a king called Puranjan. Hän kertoi tarinan kuninkaalta nimeltä Puranjana. This king lived in a city called Navadvarapuri. Tämä kuningas eli yhdessä kaupungissa, joka nimi oli Navadvarapuri. So this king, Puranjan, he was very attracted to his beautiful wife. Kuningas oli hyvin kiintynyt kauniiseen kuningattareensa. This queen was very dedicated, very chaste. Tämä kuningatar oli tosi omistautunut ja hyvin siveä vaimo. And this king passed all his days in increasing his wealth and enjoying the beauty of his wife. Ja kuningas vietti koko aikansa vain lisätäkseen rikkauksia ja nauttiakseen tästä kuningattarestaan. He did not notice Hän ei huomannut, that his kingdom was under attack. että hänen kuningaskunta oli hyökkäyksen kohteena. A very powerful enemy was destroying the gates of his kingdom. Hyvin vahva vihollinen oli tuhoamassa hänen kuningaskunnan portteja, But this king did not take any notice. mutta kuningas ei välittänyt siitä. Day and night his kingdom was reducing in size. Joka yöpäivä hänen kuningaskunta pieneni, But he was taking shelter of the beauty of his queen. mutta hän oli ihan uppoutunut kuningattaren kauneuteen, niin hän ei välittänyt mistään muusta. Eventually, the great enemy Lopulta tämä vihollinen destroyed his palace and captured him tuhosi hänen palatsinsa ja otti hänet vangiksi and killed him. ja tappoi hänen. Because he died thinking of his queen, Koska hän ajatteli kuningatarta, kun hän kuoli, he had to take birth as a queen himself. hänestä tuli myös ensi-elämässä nainen ja kuningatar. And when he took his next birth, Ja kun hän syntyi ensi-elämässä, he immediately became aware of his miserable condition. hän heti tuli tietoiseksi hänen surkeasta tilanteesta. And he remembered the missed opportunity in his previous birth. Hän muisti aikaisemman elämänsä menetetyn mahdollisuuden. So in this birth, he followed all the principles of religion. Joten tässä uudessa syntymässä hän seurasi kaikkia uskonnon periaatteita. But he was fortunate that his or her husband in this birth was a very pious soul. Mutta hän oli hyvin onnekas, koska hänen nykyinen And puoliso, joka oli mies, niin ei tässä elämässä, hän oli hyvin hurskas. so by rendering faithful service, Joten tekemällä hyvää palvelusta miehelleen, he could attain liberation from his miserable existence. hän saa vapautuksen olemaan syntymäkuoleman kiertokulusta. So Narad Muni ended his story. Narada Muni lopetti tämän tarinan. He said, "My dear Maharaj, Hän sanoi, hyvä Maharaja, this
king Puranjan is you. Tämä kuningas Purunjana on sinä. This kingdom is your body. Tämä kuningaskunta on sun kehosi. That queen is your own mind. Tämä kuningatar on sun oma mielesi. You are spending your time fruitlessly enjoying this body. Sä vietät turhaa sun aikas tämän ainisen kehon nauttimaksi siitä. Not noticing how day and night are reducing the length of your existence. Sä et huomaa, mitä jokainen päivä ja yö lyhentää sun elinaikaasi. So please consider very carefully Harkitse hyvin tarkkaan, what you have to do mitä sun pitää tehdä, when you still have time. kun sulla on vielä aikaa. Maharaj Prachina Barhishat, Maharaj Prachina Barhisat, he was a very pious king. hän oli hurskas kuningas. His intelligence was only a bit misplaced. Hänen älykkyys oli vaan vähän mennyt pieleen. And Narad Muni, being a pure devotee of the Lord, Ja Narad Muni oli puhdasta faktaa. Prachina Barhishat could immediately understand. Prachina Barhisat ymmärsi heti. And therefore, he immediately decided to take sannyas. Hän päätti heti, että hän ottaa sannyasan And in this way save himself. ja pelastaa itsensä. So in the Bhagavad Gita it is said, Bhagavad Gitassa selitetään, Yam yam vapi shmaran bhavam yajjat ante kalevaram tam tam eva iti kaunteya sada tad bhava bhavita. That whatever state of being one remembers at the time of his death, mikä tahansa ihminen muistaa, kun hän jättää tämän kehonsa, to that he attains in the next birth. se määrää hänen seuraavan syntymänsä. So if we are having this existence of birth, old age, disease and death, Jos meillä on tämä olemassaolo, syntymä, kuolema, vanhuus ja sairaus, why should we want to continue it miksi me haluttaisiin jatkaa sitä in the next birth? seuraavassa syntymässä? Now we may be very rich, Voidaan olla rikkaita, very handsome, komeita, very intelligent, älykkäitä, very famous, kuuluisia, say some Hollywood star joku Hollywood-tähti or some Nobel Prize winning scientist. tai joku Nobel-palkinto tiedemies saanut. But still we cannot escape birth and death. Kuitenkaan ei voida paeta syntymää ja kuolemaa. So what is the value? Mikä on siinä arvo sitten? There was this rich scientist called Madame Curie. Oli yksi suuri tiedemies, joka nimi oli Madame Curie. Her husband and her child also got Nobel Prizes. Hänen mies ja hänen lapsensakin sai Nobel-palkinnon. But they all died of cancer. Kaikki kuoli syöpään. Their research only killed them. Ja heidän tutkimukset tappoi heidät. So what is the use of it? Mitä hyötyä siitä oli? If death is going to take away, Jos kuolema vie meidät, then what are we building in this world? mitä me rakennetaan tässä maailmassa? So we should think very carefully Me pitäisi ajatella tarkkaan. and see what is the purpose of our life. Katsoa, mikä on elämän tarkoitus. Do we really want to? Now we are here in this world Nyt me ollaan täällä and we are experiencing. ja me koetaan. Can anyone here say with 100% confidence that I am 100% happy? Voiko kukaan sanoa 100%, mä oon 100% onnellinen nyt just tässä. No lamentation, Ei mitään kärsimystä. no unfulfilled desire, Ei mitään täyttämättömiä toiveita. no fear, Ei mitään pelkoa. no anxiety. Ei mitään ahdistusta. So why do we want to continue this existence? Miksi me halutaan jatkaa tätä olemassaoloa? Do we want to get out of it? Halutaanko me pois tästä? So an intelligent person should think like this. Älykäs ihminen ajattelee näin. Now, if your car is broken, Jos auto on rikki, you don't just leave it. me ei jätetä sitä. You try to fix it. Yritetään korjata se. So if you're feeling cold, Jos sulla on kylmä, you don't just suffer. sä et vaan kärsi. You try to make some arrangement for it. Sä yrität järjestää jotain, että se ei ole enää kylmä. So just extend this thinking a little bit. Jos me laajennetaan tätä ajattelua vähän pidemmälle, Now I'm already in this condition of misery. nyt mä oon jo tässä tilanteessa, missä on kärsimystä. Is there something I can do to get out of it? Onko mitään, mitä mä voisin tehdä, että mä pääsisin pois tästä kärsimyksestä? So that is an intelligent person. Tämä on älykäs ihminen. So an intelligent person thinks, Älykäs ihminen ajattelee, how can I escape this cycle of birth and death kuinka mä voin vaan paeta syntymästä ja kuolemasta and constant anxiety? ja jatkuvasta ahdistuksesta. And that's why the Vedas say, Siksi Vedat sanoo, Tamaso ma jyotirgamaya. Do not stay in darkness, come to light. tulkaa pois pimeydestä, tulkaa valoon. Asato ma satgamaya. Vedat sanoo, Don't stay in the temporary, come to permanence. älkää pysykö tilapäisessä olotilassa, tulkaa ikuisuuteen. Mrityor ma amritam gamaya.
Do not stay in death, come to life. Älkää olko kuolemassa, tulkaa elämään. So the whole process of yoga is to train the mind. Jooga-prosessin tarkoitus on harjoitella tätä mieltä. So here we have read that the mind is one's friend and mind is one's enemy. Ja tässä me ollaan luettu, että mieli on meidän ystävä tai meidän vihollinen. Atmevi atmano bandhur, atmeva ripur atmana. The mind is the friend of the conditioned soul and his enemy as well. Mieli on edustuneen sielun ystävä, mutta yhtä hyvin vihollisensakin. So if you have a friend who gives you drugs, Jos sulla on joku ystävä, joka antaa sulle huumeita, is he really your friend? onko hän sun ystävä? Or if some friend is treating your diseases, is he the real friend? Jos joku ystävä pitää huolta sun sairaudesta, onko hän sun ystävä? A friend is known by the actions. Ystävä tunnetaan teoista. So whether one is a friend or an enemy is only known by actions. Se, että miten voidaan erotella joku ystävä tai vihollinen, niin se riippuu heidän toiminnasta. So if the mind is helping us to liberate ourselves, it is our friend. Jos mieli auttaa meitä saavuttaa vapautuksen, se on meidän ystävä. If it is entangling us, it is our enemy. Jos se sotkennuttaa meitä aina se energia, se on meidän vihollinen. But here we have an advantage Mutta tässä meillä on yksi etulyöntiasema. that we can train our friend, Me voidaan harjoittaa meidän mieltä. either to make him a friend or an enemy. Me voidaan harjoittaa meidän mieltä, me voidaan harjoittaa tekemään sitä joko meidän ystävä tai vihollinen. But that process of training is known as the yoga process. Ja tämä prosessi, tämä harjoitus on nimeltä joogametodi. So in the Bhagavad Gita, Krishna describes the process of yoga. Niin Bhagavad Gitassa Krishna selittää tämän joogaprosessin. Yoga means to connect the mind with the Supreme. Jooga tarkoittaa yhdistää mieli ylimpään. One can become liberated from this condition Voidaan vapautua tästä olotilasta, if one connects with the Supreme. jos me ollaan yhteydessä korkeampaa. So this process of yoga has many steps. Tämä prosessi, joogaprosessi on monta askelmaa. For example, karma yoga, Karma yoga, attaching the mind to the Supreme with one's actions, me kiinnitetään meidän mieli korkeampaan meidän toiminnan kautta. or the process of jnana yoga, Tai sitten jnana yoga, attaching the mind to the Supreme with the process of knowledge, prosessi, missä me kiinnitetään meidän mieli korkeampaan tiedon kautta. or ashtanga yoga, Astanga yoga, in which one trains the mind and the body with the help of various postures and breathing practices. kiinnitetään mieli korkeampaan erilaisten tämmöisten fyysisten asentojen kautta. So all these different processes are described to liberate the mind from material conditioning. Kaikki nämä eri prosessit on tarkoitettu just mitenkään vapauttaa mieli tästä kiintymyksestä aineeseen. The easiest process is to execute bhakti yoga. Helpoin tapa on harjoittaa bhakti-yogaa. In this age of Kali, Kali-aikana the process of yoga is very difficult jooga on tosi vaikea, because the body, the mind and the environment are very unfavorable. koska mieli ja ruumis ja ympäristö on hyvin epäsuotuisa meidän henkiselle harjoitukselle. So the simplest process Joten helpoin tapa is chanting of the holy names of the Lord. on laulaa Jumalan pyhiä nimiä. There are many religions, On monta uskontoa. and in many religious processes, this method is prescribed. Monissa uskonnoissa tämä metodi on myös annettu. The Bhagavad Gita is not meant for Hindus or Indians. Bhagavad Gita ei ole tarkoitettu pelkästään hinduille. It is not a religious scripture. Se ei ole uskonnollinen kirja. It's a philosophy. Se on filosofia. See, a medicine is not meant for a Hindu or a Muslim or a Christian. Lääke ei ole tarkoitettu hindulle, muslimille ja kristitylle. If you just take it, it works. Jos sä käytät lääkettä, se toimii kaikilla, huolimatta mikä sun uskonto on. So this chanting of the holy names Ja Jumalan pyhien nimen laulaminen works for everyone. toimii kaikilla. It works for anybody who chants, Kuka tahansa, joka laulaa sitä. even if you don't understand its meaning. Vaikka ei ymmärrä sitä. Of course, if you understand, Tietysti jos sä ymmärrät sen, it works even more. se toimii vielä paremmin. But even if you don't know, Mutta jos sä et tiedä, it will still work. se myös toimii. So this cleanses the mirror of our mind. Tämä puhdistaa meidän mielen peilin. Cheto darpanamarjanam. And then we can see ourselves very clearly. Sitten me nähdään itsemme tosi selkeästi. So this is the process, just chanting. Tämä on se metodi, pyhän nimen laulaminen. In different religions, different names of God are given. Eri uskonnoissa eri nimiä annetaan Jumalalle, But the process is the same. mutta metodi on sama. So simply by chanting, one can become delivered from this material existence. Pelkästään toistamalla Jumalan nimiä voidaan vapautua tästä syntymäkuoleman kiertokulusta.
So therefore we always emphasize that you should chant the holy names of the Lord. Siksi me aina kuulutetaan tätä, että me pitäisi laulaa Jumalan pyhiä nimiä. Like we did just now, Niin kuin me just äsken tehtiin. the chanting of Hare Krishna Mahamantra. Me laulettiin tätä Hare Krishna Mahamantraa. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So if you chant with focus and concentration, Jos se laulaa tätä nimeä keskittyneesti, this chanting will purify your mind. tämä laulaminen puhdistaa meidän mielen. Just like the medicine works even without knowing how it works, Aivan niin kuin lääke toimii, vaikka me ei tiedetä, miten se toimii. this chanting purifies the consciousness. Tämä pyhä nimen laulaminen puhdistaa meidän tietoisuuden. So you should chant carefully, concentrating on each word of the mantra. Sen takia me pitää laulaa hyvin tarkkaavaisesti, keskittyä jokaisen ikiseen sanaan tästä mantrasta. And the test is Ja testaus tästä, that you will feel more peace in jos your sä mind. teet näin, niin sä koet paljon tulet rauhalliseksi ja onnelliseksi. And if you continue chanting, Ja jos sä jatkat tätä meditaatiota, eventually your mind will become completely pure. sun mieli tulee ihan täysin puhtaaksi. So this is the process of making the mind our friend. Ja tämä on se metodi, millä me tehdään meidän mielestä meidän ystävä. If we don't do this, Jos me emme tee näin, the nature of mind is to be attracted. meidän mielen luonne on kiintyä johonkin. Mind will become attracted to any object that comes near it. Mieli kiintyy mihin tahansa, mikä tulee sen lähelle. And if it becomes attracted to material nature, Jos se kiintyy aineelliseen luontoon, it will prolong our miserable se existence. jatkaa meidän olemassaoloa tässä maailmassa. It will bring tremendous misery. Se tuo hurjasti kärsimystä. So therefore chant continuously Sen takia toistuvasti laulakaa pyhä nimeä as much as possible niin paljon kuin mahdollista. and liberate yourself from this existence. Vapauttakaa itsenne tästä olemassaolosta. Okay, so thank you very much. Kiitos paljon. Hare Krishna. Hare Krishna. Any questions or Onko teillä comments? mitään kysymyksiä tai kommentteja? Please feel free to ask. Yes. I'm here. There's one there. Oh, yes. So usually Yleensä people are inspired to chant sometime, yritän lausua nimeä. and then after some time they lose the enthusiasm to chant. Se vähän kuluttua kiinnostus katoaa tähän. So how to keep the enthusiasm to chant? Miten mä voin ylläpitää tätä laulamista, että tämä kiintymys poistu siitä? If you know how the medicine works, Jos sä tunnet, miten lääke toimii, your motivation to take the medicine will be also strong. sun motivaatio ottaa lääkettä on When- myös vahva. When the disease is strong, Kun tauti on vahva, a few doses of medicine are not going to help. muutama pilleri ei auta. This material conditioning has gone on for many, many lifetimes. Aina olemassa ollut pitkään. It will take time to become free from it. Kestää vähän aikaa päästä eroon siitä. Therefore, Sen takia to increase our attraction to the chanting, lisätäksemme meidän kiintymistä pyhän nimen laulamiseen, we need to make our mind stronger. meidän pitää tehdä meidän mieli hyvin vahvaksi. How do we do that? Miten me tehdään sen? By following certain rules and regulations. Seuraamalla tiettyjä sääntöjä ja määräyksiä, Like for example, kuten esimerkiksi, if the doctor gives you some medicine for a disease, jos lääkäri antaa jonkun lääkkeen sun taudille, he also gives some instructions. hän antaa myös jotain ohjeita. Okay, take this kind of food, don't take this kind of food. Syö tää ruoka, älä syö tuota ruokaa nyt. So likewise, Samalla lailla for chanting also there are some rules and regulations. meditaatiossa pyhän nimen laulamisessa on myös jotain sääntöjä. Even though chanting is not really influenced by any rule, Vaikka meditaatio pyhän nimen laulaminen ei ole niin kuin näiden sääntöjen vaikutuksen alla, but following rules helps the chanting. mutta se, että seuraa tiettyjä sääntöjä, auttaa meitä meditoimaan pyhän nimeä. So amongst many rules, one very important rule is that you should study the scriptures. Monista erilaisista säännöistä, mitä on, niin yksi sääntö on hyvin tärkeä, on se, että me pitäisi opiskella kirjoituksia. When we are reading books Kun me luetaan kirjoja and when we are associating with ja kun sadhus, me seurustellaan pyhimysten kanssa, saintly people, then
we can't do nonsense. Me ei voida silloin tehdä jotain hölmöyksiä. So naturally our mind remains pure. Joten luonnollisesti meidän mieli on puhdas. And we become more and more convinced about this process. Ja me ollaan vakuuttuneempia tästä metodista. Sadhu sanga sarva shastra kaya, lavamatra sadhu sanga sarva siddhi hoye. The association of saintly people is emphasized by all the scriptures. Pyhät kirjoitukset, kaikki pyhät kirjoitukset tähdentää, että meidän pitäisi seurustella pyhimysten kanssa. And even a momentary association of sadhu or saintly person Pieni hetkikin pyhimyksen kanssa seurustelu niin can give one all kinds of liberation. voi antaa monenlaisia vapautuksen muotoja. So maintain association of like-minded people. Seurustella samankaltaisten ihmisten kanssa. If I am a lawyer, I will join a lawyer association. Seura tekee kaltaiseksi. Jos mä olen lakimies, mä seurustelen lakimiesyhdistyksen kanssa. So that I can enhance my knowledge. Jotta mä voin kehittää mun tietoa laista. If I join a football association, how does that help? Liityn jalkapalloyhdistykseen, miten se auttaa? So maintain association of sadhus. Pyhimysten kanssa seurustelu ylläpitää on tärkeää. Study the scriptures, Lukekaa kirjoituksia. which give us the instruction Kirjoitukset antaa ohjeita on the glories of the Lord, Pyhän Jumalan kunniasta, whose name we are chanting. jonka nimeä me lausutaan. And also they explain the benefits of chanting the holy name. Ja ne myös kertoo Pyhän nimen laulamisen tärkeydestä. Otherwise the process will be very slow. Muuten tämä metodi on hidas. Hare Krishna. Does that answer your question? Onko se vastaus sun kysymykseen? Hare Krishna. Yes. I have next one. Seuraava kysymys. Someone else has? Yeah, okay. We'll take your question also. Yes. Hare Krishna. Hare Krishna. Yes. My question is, thank you. My question is, you said in your talk, like when we are sleeping and we dream, when you wake up, all the dream are gone away, and then we come in real world. Sanoit, kun sä nukut ja näet unta, kun sä heräät, niin se uni on loppu. Sä heräät todellisuuteen. And same thing, like if we talk, like now we are in dreaming. After this life, when we go in the spiritual world, then we realize like this world is a dream. Yes. Kun me herätään meidän henkisessä maailmaan, oivalletaan, että tämä maailma on uni. My question is, Kysymykseni on, what we doing in this world nowadays? Like, what is our body purpose for in this world? Kysymys on, mikä on tämä koko, mikä on olemassa on tarkoitus tässä maailmassa? Mitä me pitäisi täällä tehdä? Tai kehon? That's a very nice question. Actually, we have 30 minutes to answer it, but Täällä tarvitaan 30 minuuttia tämän vastaamiseen. see, to give you a very brief answer, Lyhyt vastaus. our purpose in this existence is to purify ourselves Elämän and get out of tarkoitus on puhdistaa itseään ja mennä pois täältä. Right now is not the time to wonder why we are here. Nyt ei ole oikea hetki ajatella, miksi mä oon täällä. Just get out of it. Tuu vaan pois täältä. Now imagine you're going by the, that Viking Line ferry Ajatella, että sä menet Viking Line lautalla. and you fall into the sea. Sä tiput mereen. What is the most important question there? Mikä on tärkein kysymys siellä? How do I get out? Miten mä pääsen pois merestä? No. You tell me first who threw me here. Ei, kerro ensin kuka mut heitti tänne. How deep is this sea? Kuinka syvä tämä meri on? No. That we can find out later. Police can help us. Keksiä myöhemmin. But first concern is to get out. Eiköks meidän pitää keksiä, miten päästä pois täältä? Yeah. So this material world is a very dangerous place. Maailma on hyvin vaarallinen paikka. Any moment anything can happen. Minkä tahansa hetki jotain voi tapahtua. Like any moment we are not safe at all. Me ollaan, joka hetki on vaaran hetki. So our purpose here is to first get out of this world. Meidän tarkoitus on ekaksi päästä pois täältä. Any moment death can come. Kuolema voi tulla milloin vaan. So remember the Lord continuously and Muista purify your Herra existence. jatkuvasti ja puhdista olemassaolesi. So if you want to know in one sentence what's the purpose of our
life is to purify ourselves. Jos olet yhdessä lauseessa tietää, mikä on elämän tarkoitus, niin se on, että elämän tarkoitus on puhdistaa itsemme And attain the Supreme. ja saavuttaa korkean Herran. You know, when you wake up from a nightmare, Kun sä heräät kauhuunesta, you immediately feel happy. niin sä oot heti onnellinen. That okay, now everything is fine. Se oli vaan uni. Nothing went wrong. Ei mikään väärin. In your dream, someone would be killing you Joku yritti tappaa sut unessa, or destroying your house. tuhota sun talosi. But when you wake up, you see Kun sä heräät, everything is all right. kaikki on kunnossa. So that's the thing. Se on se juttu. So in this life, try to investigate the Supreme and try to attain Him. Yritä ymmärtää korkean ja We yritä don't have much time. hänet. Meillä ei paljon aikaa tuhlattavana tähän. Siis, See your question? vastaako tämä sun kysymykseen? Yes, thank you. Kyllä. But I still have one more question. Yksi voi lisäkysymys. Okay, let him ask. Like, Yeah. Yeah. Okay, we have just maybe 1 minute, one more question, then we can discuss in this room. I'll be here only. Yeah. Don't worry, I'll be here to answer all your questions. All of you can come here. Yeah. Same thing you said. Him, he had one question. Yeah. Well, everything is a dream, but here in particular in the West, we have a dream that has a lot to do with the Abrahamic religions, that Yes. civilization started 5,000 years ago. Kaikilla on unelma täällä, uni täällä, mutta meillä on täällä lännessä semmoinen Abrahamin uskontoihin perustuva uni. Ja että jo 5,000 vuotta on se, mistä sivilisaatio alkoi. Että kaikki alkoi 5,000 vuotta sitten. And one thing that I found particularly illuminating when I started studying this tradition was how time expanded to millions of years of human civilization. Yksi palaiseva asia, mitä tässä traditiossa oli, että tässä aikajana laajennuu paljon pidemmälle kuin mitä Abrahamin uskonnossa. And I believe that this part of the spell or the illusion is the one that keeps the Krishna consciousness from expanding a lot throughout the world. Mun mielestä tämä on yksi syy, miksi tämä ei ota tulta ollen tällä lännessä niin paljon, koska tämä on väärinkäsitys. So my question is, what have you found to be the most effective way to communicate this to people so that they could also expand? Mikä on tehokkain tapa välittää tämä tieto ihmisille, niin että nekin voi laajentaa niiden tajuntaa ymmärtämällä tämä? That's a nice question. Hyvä kysymys. See, this is a whole process. Tämä on koko prosessi. Actually, there is no time. Ei ole aikaa. There is no time. Ei ole aikaa. In the Bhagavad Gita, as Prabhuji was explaining last Sunday, Viime suuntaan. time factor is explained in the Gita Aika selitetään Bhagavad Gitassa. as beginning and end. Se on alku ja loppu. This body is born Syntyy and it will die. ja se kuolee. That's the time factor. Tämä on se aika. Civilization will come and go. That's time factor. Sivilisaatio tulee ja menee. But spirit soul has no time. Henkisellä sielulla ei It is mitään eternal. aikaa, se on ikuinen. Na jayate mrite va kadachin. So to communicate to others, we have to teach the whole culture. Se, että miten me kommunikoidaan tämä ihmisillä, me pitää koko kulttuuri antaa heille. Therefore, we first say you start chanting the holy Siksi mä names. sanoa, että alkakaa toistamaan pyhää nimeä. Before we teach rocket science, Eli kun me opetetaan rakettitiedettä, niin we have to teach 1 plus 2 equal to 3. pitää opettaa 1 plus 1 on 2. Ja Then we can teach that x plus 1 equal to 2, sitten voidaan opettaa 1 x equal to 1. x näitä So lisäkaavoja. arithmetic, algebra, calculus, and so on. Matematiikkaa, korkeampaa matematiikkaa. So gradually one will understand. Pikkuhiljaa. But if one studies Bhagavad Gita very seriously, Jos opiskelee Gitaa vakavasti, niin within the first 6 chapters one will understand this. kuudessa ensimmäisessä luvussa me ymmärretään tämä. And as one continues to study, Ja kun me jatketaan opiskelua, one will understand everything. se ymmärretään kaikki. Only in 700 verses. 700 säkeessä pelkästään. Tämä tulee selväksi. It doesn't take too much. Ei se vie paljon Only aikaa. this much. See, this is the Bhagavad Tämä Gita. on se Bhagavad Gita. This is just so small. It's just 500, 600 pages. 500-600 sivua vaan tässä. Ei tässä. If you study one semester of university, Yliopistossa opiskelet yhden, you study Kausi. 10 such books. sä opiskelet 10 tämmöistä yhdessä. So don't you want to perfect your life by just studying one book? Sä voit täydellistä elämästä opiskella vain yhtä kirjaa. Yes, it's simple for the Se on simple. hyvin helppoa meille. If one sincerely desires to understand what is soul and what is he himself, Jos me vakavasti halutaan ymmärtää, mikä on sielu ja mikä on. when I say he, I mean human being. It's just a philosophical term.
But by studying Bhagavad Gita, you will understand very clearly. Opiskelemalla Bhagavad Gitaa me ymmärretään hyvin selkeästi nämä asiat. So please take time and study it. Olkaa hyvä ja But not everyone will be able to do it. ottakaa aikaa ja Only lukekaa. one who has interest. Mutta kaikki ei pysty siihen. It doesn't require any Ainoastaan academic ne, jotka on qualification. kiinnostuneet. Se ei tarvitse akateemista. You don't need to be a philosopher or a scientist. Sinun ei tarvitse olla tiedemies, että sä olet. The only qualification needed Ainoa, mitä sinun pitää olla, että sulla on is your desire to understand. toive ymmärtää tämä. Desire to understand. Remember, I'm not saying intelligence to understand. Mä en sano älykyys ymmärtää, mä sanon toive ymmärtää. Because Krishna within the heart Koska inspires. Krishna sydämestä, hän inspiroi meitä. If you have pure desire, the Lord will inspire you from within the heart to Puhdas toive, understand. niin Krishna sydämestä, hän inspiroi meitä. Okay. Okei? Thank you.